se on siellä sisällä. Joo, mutta se tulee just tulos ja sä saat sen. No ei tullu. No nyt se tulee, kun lähti kone käyntiin. Nyt se tuli ovesta. Osu. Jep. Hyvin osuttu. Nokkasi toisen pensiksellä. Mihin sä nokkasit? Tohon noin. Laitan molon sinne. Jäi molemmat. Noniin. Ja noi toiset tulee meitä. Ei tullu. Oi mikä. Wow! Nyt kyllä. Cheater. Cheater. Woohoo!